Moikka! Huomenna täällä Klaukkalassa, Cafe Kirjavassa, on takaisin kouluun. Tapahtuma 12.3. ja My Dyslexia on siellä myös mukana. Meillä on nämä tuotteet. Osa tuotteista siellä pääsee testaamaan ja katsoa, minkälaisia ne on. Eli apuvälineitä lukemiseen, kirjoittamiseen ja laskemiseen. Ja sitten myös paljon apuvälineitä keskittymiseen. Et kannattaa ehdottomasti tulla mukaan ja keskustelemaan ja tsekkaamaan, mitä kaikkea siellä on. Ja mä voin tästä näyttää, että vähän mitä meillä on mukana sitten huomenna. Eli erilaisia pelejä, matikkapelejä ja sitten enkkupelejä, jotka tukee ja auttaa siinä oppimisessa ja tekee siitä oppimisesta hauskaa. Sitten meillä on kirja matikkalasten kanssa, erilaisia lukulistoja, eri värisiä ja sitten näitä kynätukia. Ja puru- ja hypistelykoruja ja tuotteita hyvin paljon erilaisia ja sitten on myös keskittymiseen tuotteita. Eli tässä oli nyt näitä, mitä huomenna on siellä esillä. Tervetuloa ja nähdään huomenna!